Joten terveys vaan kaikille, se on Tapios Norro 70 tässä taas, ja kuten näkyy, me pelaamme taas pitkästä aikaa Spider-Man-peliä. Viime jaksossa me tehtiin niin kaikki radiotornit, kaikki tähän mennessä olevat rikokset läpi, ja sitten saimme tehtyä sitten niin sen, että keräsimme kaikki reput, ja olemme lukeneet 3 sanomalehteä. Kahdesti olemme kuolleet, eli epäonnistuneet tehtävässä, mutta virheitä sattuu kaikille. Varsinkin näin alussa, yllättävää, että niin paljon virheitä sattui, koska itselle viime pelissä ensimmäisen kerran kun kuvasin, sattui enemmän. Mutta joo, nyt me ollaan menossa ensimmäiselle sivutehtävälle, toivottavasti se menee hyvin. Oho, meillä meni kokonainen loppupäivä, joten sivutehtävissä aika vaihtuu, mutta päivä pysyy jotenkin samana. Nighttime bird watching? Well, I was watching for nocturnal raptors in the park when I noticed a bunch of men armed with rifles over at Belvedere Castle. Thanks for the heads up, Miss Stephanie. Let me know if I can help. I'll keep an eye on the activities from up here. Thanks for the assist, Stephanie. Why would armed men be at Belvedere Castle? I got a hunch they're not tourists. Fisk's men. This isn't good. All of them. Let's find out what they were up to. Not sure what's going on here. Wonder if there's any info I can get from this flash drive. Awesome. Stephanie, a bird just stole a flash drive full of evidence. Maybe a pigeon. Is that normal? It is nesting season, so I'm not surprised. You know, I think there's a nest in the trees just southeast of the castle. Great. I'll check it out. You got buddies. Great. Come back with that flash drive, you dirty sky rat! Try positive reinforcement. You know, pigeons are actually remarkably intelligent. Remarkably intelligent, huh? Hey, pigeons! Sorry about the dirty sky rat thing. Maybe we can make a deal? Whatever Fisk is paying you in bird seed, I'll double it! Got one. He doesn't have the drive. Bupkis. Hey, got the drive. Back to the laptop to see what Fisk's men were up to. Huittavinta tässä on se, että nämä sivutehtävät pitäisi tulla ensimmäisen tehtävän jälkeen tehdyksi, mutta me tehdään se tällaisessa huittavassa järjestyksessä. You're my eyes in the sky. See anything else strange in the park? I see a pair of horned owls and... Oh, more guys at a nearby junction box. Thanks. Keep a lookout for anything else.
I need to get to that junction box before the upload completes. If they can't access the laptop, they can't upload. You're gonna have a bad day! I can't reach you! Central Park needs such strong Wi-Fi coverage. I thought people came here to get away. There they are. I need to keep them away from that box. No, sepä meni hyvin. No, okei. Epäonnistuminen numero 3. No, näin meidän kesken en ole yllättynyt yhtään. Okei, hoitaa homma. No, you don't. Passwords and cat videos are safe. Spider-Man? I think they might have seen me. Oh no. Are you sure? Pretty sure. Armed men just arrived. Lock the roof entrance and hold tight. I'm on my way. Se on tuolla. Need to get to Stephanie before Fisk's men do. She wouldn't be involved if it weren't for me. They're trying to break down the door. We know you're working with the spider. Open up! Nearly there. Split up and find the girl with the binoculars. Spider-Man! Then toss the girl off the edge. Fire in the hole! Hack them ahead! We can't let him win! Stephanie, I'm coming for you! Wait! Hold on, woman! Oh, thank you, Spider-Man. That was a little more exciting than my average night of birding. Hey, thank you. Your eagle eye stopped an incarcerated crime boss from harvesting half the city's personal data. Not too shabby, huh? Plus, I found a nest of red-breasted nuthatches when you triple-kicked that guy in the face. Real beauties, too. You want to check them out? Thanks, but, I think I'll focus on jailbirds for now. No niin, eka sivutehtävä hoidettu ja yksi kaatuminen, 3 kaatumista tähän mennessä.
Mun mielestä se on yllättävän hyvin. En tiedä teistä, miten hyvin teillä on mennyt, mutta näin hyvin on itellä mennyt. Mutta se ei ole pääpoittina kerskulla ja näin. Ideana oli vaan se, että nytten on saanut uuden taidon auki ja sitten, että sain tehdyksi ton sivutehtävän. Se on pääpointti. Ja sitten mä oon vaan itse tyytyväinen, että men kaatut vaan kolmesti. Kaikki ei välttämättä pidä lukuja omista kaatuista, mutta kyllä se harmituttaa, jos kuolee koko ajan jossain tehtävässä, jos sä tiedät, että oit tosi lähellä onnistua ja se meni pieleen syystä X. Mutta joo, nytten uusi taito on auki ja se on väistöhetki. Pidetään täydellisen väistön ja seitti seittipaukkulaskurin aktivoitumisaikaa, mikä helpottaa niiden tekemistä. No, se on hyödyllinen taito. Noin. Ja koska se on niin täydellisessä väistössä, niin meille ei tullut uutta liikesarjaa. Sitten vaan alamme aukaisemaan näitä. Seuraavalla kerralla me aukaistaan tämä. Koska miksipä ei. Ja katsotaanpa, missäs oli se sivutehtävä. Siellä. Ja toivottavasti videon katsojat kautta tykkääjät ovat valmiina tosi pitkään Spider-Man-sarjaan, joka ei lopu heti. Mutta tällä välin haluan myös mainostaa vielä, että käykää tsekkaamassa kaikki mun Spider-Squadin jäsenet ja käykää tsekkaamassa Al Arlingtonin videoita. Eli tässä tapauksessa mennään hänen Let's Play-videotaan, koska hän oli eka, joka innosti mua alun perin edes pelaamaan Spider-Mania kunnolla ja innosti mua tekemään videoita tästä pelistä alun perin. Niin haluan mainostaa eritoten hänen kanavaansa, mutta en halua unohtaa kaikkia heitä, jotka ovat auttaneet mua kehittymään YouTube-urallani. Okei, mä tuun. Verkko on nurin. Sivutehtävä. Wasn't me. I mean, what towers? I don't mind. In fact, I need your help. I think someone's jamming the system, and they must be using multiple jammers to cover the full frequency range. Could you take a look? If you help, I promise I won't tell anyone you're hacking us. I prefer to call it sharing, but sure. The jammers emit a signal I can detect. Just need to swing through the financial district and hunt for a signal. Oi jumaa, että tässä tulee tuskallinen prosessi. Mä vaan mietin, että mitenköhän tässä tulee käymään, kun meillä ei oo gadgetteja ja meillä on vain ainoastaan seitti ja muutama hyödyllinen kyky. Hope you got insurance. Näille ei muuta, niin pudotetaan kaikki katolta alas. Inhottavaa joutuu tekemään näin, mutta sekin kuuluu yhteen hommista. Pitää pudottaa näitä tyyppejä alas. Jamming device. Shoddy workmanship. Tuolla on seuraava. I just took out a jamming device. That do anything? No, but like I said, there's probably a bunch of them. Makes sense. I'll track them down. I wonder if Fisk's men had anything to do with the system going down in the first place. Huh? The jamming party and didn't invite you. Spider-Man. Knock him up! You don't mess with the big man, you can live. I can't punch him if he's in the air! No, sinne meni yksi alas!
okei. Okay. Neljästi kuoltu. Damn it. Faust! Olin just painamassa ympyrää! The jammers emit a signal I can detect. Just need to swing through the financial district and hunt for a signal. Unohan ihan kokonaan, että täällä on näitä kavereita. Tosta pätkästä ovi hyötyy teille, koska jos menette suoraan tänne, tuolla katolla ottaa vihollisia. Minä en oo ollenkaan muistanut, että siellä on niitä. Koska en ole pelannut tätä peliä vähän aikaa tätä kohtaa. Itse asiassa tätä peliä vähän niinku ollenkaan näin perusteellisesti. Niin mä olin ihan kokonaan unohtanut, että toi on olemassa. Että nuo tyypit ampuu tuota toisesta katosta. Just need to get rid of the jammer. Sometimes breaking stuff is the answer. And it's fun too. Spider-Man, it's working. I'm starting to get a weak signal. It's garbled, but I picked up something about Fist and outfit. Fist was the kingpin of crime, but he didn't deal in knockoff fashion. The sooner the system is fixed, the sooner we know what they're planning. Okei, tällä kertaa ei ollut vasta mitään skämmejä. Jai! Otahan tästä takas! Ja mennäänpä alas! Bye bye! Now I just need to wreck the jammer. En edes tiedä mitä hänelle kävi. Luulenpa, että taas lensi jotenkin tämän rakennuksen seinään. Okay, that's the last of them. The system should be back online. Spider-Man, the crime system's working again. Great. Any more info on Fist's men or those outfits? No, but the system's reporting unauthorized activity down by the docks. I'm sending coordinates now. I'll check it out. Gotta get to the docks before they escape. It's nothing good. Gotta find out what those guns are for. Let's play the quiet game. I know, I should have called first. Yeet! Now maybe I can figure out what's going on. Guns, prison guard uniforms, spoofed ID cards. They were planning to bust Fisk out of the raft. Oh no! Ja tietenkin niillä on lisäjoukkoja. Miksipä ei, juma? Menehän veneeseen, poika! Keep him on the ground! Enough!
Nakkasiko jätkän yli laidan? No joo, mä nakkasin sen yli laidan. No hyvä minä. Mutta Amazing Spider-Man pelivuorolla. Tai plussalla jopa. Ei ainakaan tarvitse ruveta vääntele tän kanssa. No itse asiassa PC Plussahan me tehdään se Amazing Spider-Man juttu. Niin toivottavasti siin pudottaa ketään veteen alas tai vältetään kadoilta nakkaamista sen verran mitä pystyy. Ellei tehtävän teko vaadi sitä. Bonustavoitteen tekeminen. Siis. Menehän uimaan. Looks like New York's finest have it from here. Everything's clear on my end too. Thanks for restoring the system, Spider-Man. I won't tell anyone you're piggybacking on it, but if you get caught, you're on your own. I have no idea what you're talking about. Now if you'll excuse me, I have to delete my selfies from the crime system servers. Aika äkkiä poistamaan iloisia kuvia. Niin mä tekisin. Mutta näin ne jää kesken. Mä luulen, että minunlaistani ei pahemmin varmaan seurata. Ainoastaan vaan, jos mä tekisin jotain rikollista tai mua epäiltäisi jostain, niin niillä sivulla kääminen olisi kauhean laitonta, mutta niistä ei se enempää. Jos joku mainitsee kommenteissa sen, mä pistän sen eritoten tykkäykseen. Sellaiset, kukaan ei sano siis mitään ääneen, voi piilovihjata, mutta ei ääneen, mistä on kyse. Okei? Okay? Joten me haluattiin aloittaa tästä puolelta, tältä puolelta. Ja nyt me otetaan ilmatemput käyttöön. Kolmio ja X ja vasen analoginen sauva. Näin lyhyesti sanottuna ilmatemput. Kerää lisäfokusta ja kokemuspisteitä tekemällä ilmatemppuja pitämällä kolmio ja ympyrä pohjassa ja painamalla vasenta analogista sauvaa johonkin suuntaan. Sitten teemme tämän ja sitten tämän. Sen jälkeen teemme tämän, sitten tämän ja sitten tämän. Eli seuraavaksi nytten teemme tän, että heti kun olemme saaneet kokemuspisteen otamme tän. Sen jälkeen otamme tämän heiton, sitten otamme täydellisen osuman, sitten otamme vaaravyöhyke. Ja sitten pikahyppy. Semmosta. Mutta nytten olemme tehneet tän. Käydään tsekkaamassa postilaatikko. Postilaatikko on ihan tullut jotain juttuun näistä meidän viimeisimmistä tehtävistä. Sitten menemme taas tapaamaan Dr. Ockia. Eli Dr. Octaviusia. Ja käymme katsomaan, tai tapaussa Dr. Octaviusta meinaan siis, että menemme työpaikalle ja katsotaan mitä tapahtuu. Ja joo, ilmatemppu tehdään tosiaan X-stä ja kolmionäppäintä pohjassa painamalla. Tai ei X- ja kolmionäppäintä, vaan tehdään niinku kolmio- ja ympyränäppäin pohjassa ja väännetään johonkin suuntaan. Tämä on taaksepäin vääntämisen lopputulos. Tää on eteenpäin vääntämisen lopputulos. Tää on vasemmanpuoleiseen suuntaan kääntämisen lopputulos. Ja tää on oikea suuntaan kääntymisen lopputulos. Jos käytämme siis vasenta analogista sauvaa. Nyt olemme täällä, joten eiköhän mennä katsomaan mitä tapahtuu.
Ja tästä hetkestä eteenpäin jaksot pyritään olemaan mahdollisimman 20 minuuttisen rajalla. Vähintään 30 minuuttia, okei? Joten toivottavasti nautitte näistä videoista, vaikka alut onkin pitkiä ja voi tulla lisää pitkiä jaksoja, joten pidemmittä puhetta. Mennäänpäs tekemään kautta korjaamaan meidän asu. Tässä tapauksessa korjaamaan. Mutta kohta näette, miksi mä sanon, että muuttamaan asun tyyliä. Jotakin uutta, jotakin vanhaa. Jotakin vanhaa, jotakin uutta. Let's see what that means. Eli mennäänpäs katsomaan. Time to sneak in some spider work. Joo, todellakin spider-tehtäviä. Mut sitä ennen kuin mennään tonne, tehdäänpäs nämä tehtävät. What was Doc working on with this? Great conductivity. Not sure about long-term wear and tear, though. Might delaminate easily. Doc was testing the biocompatibility of graphene. Nyt tuli vähän vaikeampi tapaus. Kuten sanottu, nämä vaikenee koko ajan, joten teidän pitää olla valmiina tekemään mahdottoman tuntuisia tehtäviä. Jotka eivät oikeasti ole niin mahdottomia, ne vaan vaatii pään käyttämistä, ei muuta. Hups. Mutta joo, tähän väliin näytänpä mitä tapahtuu, jos painamme L1 näppäintä. Kyllä. Ja here we go again. Ja noin, valmista. Not great. Pretty high cytotoxicity. Not sure I'd use this as tissue interface. Kyllä, kyllä. Ymmärrän täysin. Kyllä, kyllä. Häh? Hän on pyyhkinyt taulun!
aikamoisen suunnitelman on tehnyt. En osaa suomentaa tuota, koska mä en ole oikein hyvä suomentaa, mutta voin sanoa, että ymmärrän jonkun verran tuosta. It's late nights in this lab. Glad Doc keeps the snacks stocked up. We should get more of those little cheese squares, though. Mun mielestä pizza on älyttömän hyvä snäkki. It's amazing how quickly the prosthesis has evolved. I remember when our prototype used parts I ripped out of an old microwave. We really need to get better about organizing our workspace. The grant review was a debacle, yes. But it may also prove to be the inspiration. No longer simply meet the committee's expectations. We must exceed them. Okei, meidän pitää ylittää ne, mutta hän ei kertonut yhtään miten. Mutta mennäänpäs tekemään tämä ja mennään tuonne. Koska mä luulen, että täällä ei enää ole mitään muuta jäljellä kuin vaan tämä. Katsotaan, että onko tää tullut mitään yhtään uutta tehtävää tai semmoista, mikä voisimme tehdä. 3! Nice! Interesting. Doc's hardwiring in a basic spatial mapping system. Gotcha. Very cool. Arms will have a sense of their surroundings now. Should help with body awareness. Need to tune the arms gyro to auto orient. Ja noin, valmista. Done. This will really help users maintain their equilibrium while wearing the prosthetic. Doc's trying to lower the overall power consumption of the prosthetic. Gotcha. Great. Way more efficient. Probably safer too. Ja no niin, mennäänpäs meidän huoneeseen korjaamaan meidän puku. Ja huoneella meinaa meidän työhuonetta. No niin. Korjaa puku. Lähtee nyt. Dr. Octavius, what you got there? Chinese. If I knew you'd be here, I would've... What are you working on? Oh, just a side project. Of course. I don't know what you're... Oh, come on, Parker, it's obvious. Let me explain. I only wish you'd told me sooner. I wanted to. But I was afraid that if word got out, my family might be in danger. Huh. Yes. I guess if you design his equipment, you're bound to be a target too. Yeah. Don't worry.
Your secret's safe. Well, I'll leave you to it. Check your email. Hope this isn't how Doc fires me. Peter, the revelation of your second job as Spider-Man suit crafter, is that the right term? Is a reminder of the good man and partner you are. No matter how hard you work, you still find time to help others. I hope you don't mind, but I noticed the suit was a bit damaged, and I took the liberty of sketching up some of my own improvements. Attached are a few ideas I had on how you could enhance his suit and help protect Spider-Man, who does so much for this city. Looking forward to the incredible work that we are doing and changing the world together. Your partner and friend, Otto. White Spider, huh? Ja näin, uusi asu käytössä. Mutta katsotaanpas näitä pukuja nytten. Tässä on tällainen vaaritut Spider-Man puku. Ja tässä on korjattu Spider-Man puku, eli meidän vanha puku. Sitten on olemassa tällainen puku, jota me ei saa käyttöön. Sitten on olemassa tällainen puku, jota emme saa käyttöön. Koska tollasia tehtäviä pitää tehdä. Me ei saa tällaistakaan pukua käyttöön, mutta jo näin päivänä saamme. Sitten niin kuin niin, tätä me ei voida vielä saada, mutta ehkä jo näin päivänä, nobody know. Ja sitten kotitekoinen puku. Eli niin sanotusti, jos haluaisimme, voisimme vaihtaa tähän. Sitten tässä on seittipuku, joka on peräisin alkuperäisestä Spider-Man leffasta. Tämä on Amazing Spider-Man 1:stä oleva puku. Tämä taso on häivetekniikkapuku, jonka alkuperää en tiedä. Tämä on niinku niin Homecoming elokuvan niinku niin tai Far From Home puku, ilmeisesti Far From Home veikkaisin päivitetty puku. Sitten on niinku Future Foundation puku, joka muistuttaa aika paljon Anti-Venom pukua. Ja sitten Bombastic Pac-Man puku, joka on muun muassa tästä Justice Forcesta oleva puku. Sitten on Arachnide-ratsastajan puku, jonka alkuperäinen tiedä, missä tämä on, mutta kuten näkyy, se on sarjakuvamainen, eli joku animaatio kai. Ja sitten on olemassa tällainen edistyt panssaripuku, joka on, no mistä se on kai keksitty tähän peliin muuten vaan. Siinä on kai yhdisteltynä Sable-tekniikkaa ja Spider-Man-tyyliä. Tämä ja tämä puku tulivat viimeisimmässä päivityksessä, joka koskee Pleikkari 4:sta muun muassa. Ja sitten nämä ovat peräisin aiemmasta päivityksestä,
joka on tullut kauan kauan sitten. Tämä alkuperäinen hämähäkkipuku on tämän näköinen. Mutta me ei haluta alkuperäistä hämähäkkipukua, emmekä tätäkään pukua. Haluamme olla Ultime edistynyt puku, jonka Dr. Ock on suunnitellut meille. Mutta aukastaan tämä asu kuitenkin. Ja tässä on näitä niinku pukuvoimia. Joo. Tästä tulee fokusia vähän nopeammin. Ja tää ampuu sitten seittejä kaikkialle. Mä haluan ottaa tämän. Tämän tästä näin, koska se on mun oma suosikki. Pukumuokkaukset, me voimme valita näistä. Taistelutekniikka. Vimpainhyökkäykset tuottavat fokusta. Sitten niinku saa, niin geelipehmustus vähentää lähitaisteluista saatua vahinkoa. Sitten johon meillä ei ole varaa on pitkän kantaman skanneri, kasvattaa AR-skannerin kantamaan, jolloin esineet ja vioiset näkyvät jo kauempaa. Sitten taistelu. Mikä toi on? Taisteluanalyysaattori. Enemmän niin KP:tä vihollisten nujertamisesta, eli enemmän niin kokemuspisteitä vihollisen nujertamisesta. Purkautuvat voimakeinot. Ei kun voimakennot. Täydellisen väistöä kasvattaa vauriota hetkeksi. Eli se kasvattaa vauriota hetkeksi, jos me päätämme ottaa tuon, kun teemme täydellisen väistön, niin vihollisia vastaan. Äänetön askel. Vihollisia menee pidempään huomata sinua kuin hiiviskelet. Eli tämä mahdollistaa sen, että meitä ei huomata niin helposti. Vähentää osuvien luotien tekemään vaurioita. Ballistiset suojalevyt. Eli luotivioiset ei tee meihin niin paljon damakea näiden avulla. Me ei voi ikävä kyllä tätä ostaa myöskään, kuten emme tätäkään. Tonkia. Lopetusliikkeet tuottavat ammuksia vimpaimille. Ikävä kyllä ei onnistu. Ja kineettiset voimakeinot. Kasvattavat fokusta fokuksen kertymisvauhtia. Toi olisi aika kätevä, mutta me voidaan tämä taistelutekniikka valita. Ja voimme valita tän. Kolmatta emme voi nytten valita. Mutta tulevaisuudessa pystymme, mutta tällä hetkellä meidän asumme on tällainen. Ultimate Spider-Manin asu. Käymäpä katsomassa, mitä liikelistaan on tullut uutta. Ilmatemput. Se on meidän uusi juttu, joka on tullut. Ja tolta se näyttää käytännössä. Shut down when he was arrested? No, it's one of his legitimate businesses. Multiple investors. We can't act without cause. But now you've got that, right? That's why I'm hoping you can keep an eye on the location. Tell me if you see anything suspicious. You got it. I'll be your nosy neighborhood Spider-Man. Ja nonniin. Tässä oli tämänkertainen video, kuulkaa. Toivottavasti tykkäsitte, toivottavasti nautitte. Seuraavalla kerralla näemme, mikä on tuo tehtävä ja mitä meidän tulee tehdä. Me teemme kai sitten niitä vähän aikaa ja jatkamme tarinaa eteenpäin. Mutta joo, nyt meillä on edistynyt puku käytössämme. Ja saa nähdä, että miten me kehitymme tässä pelissä. Rushheads, they call themselves, though, never quite understood why.
you'll remember my warning about the downright Orwellian crime-stalling lab. It's not operating. Why, you ask? Because someone came to their senses and realized they'd be violating civil liberties? Wrong! Because those incompetent bureaucrats built a network that crashes more often than a wino driving a bumper car. So your tax dollars got wasted, and there's nothing to show for it. Which is about as close as you get to a happy ending in the real world, kids. Okei, okay, kivat sulle. Mut joo, seuraavaan jaksoon, se olisi kuukaa taas sitten. Moikka ja pysykää mahtavina ja käykäähän tsekkaavassa näytä lisää koodan linkit. Toivottavasti Spider-Manista Miles Moralesista olisi tullut lisää videoita yhtä mittaa ensimmäisestä ja ensimmäisestä kerrasta Pleikka nelosversiona läpipeluuta. Vähintään saman verran tai ehkä jopa enemmän jaksoja. Seuraavan kertaan se olisi kuukaa taas sitten. Moikka!